Turenki 2. päivä kesäkuuta 2017 ja peruspuunkaato pihassa. Mänty suora kuin kynttilä, korkeus noin 20 metriä ja tavoitteena kaataa se tonne. Kaatosuunta merkitty vihreällä. Ja siinä on nyt sitten valmistelut yritetty tehdä mahdollisimman oikeaoppisesti. Värjätty se pitopuu, mitä ei ikinä saa sahata, punaisella, kaatokolo otettu pois oranssilla ja vapaa sahausalue vihreä. Ja sehän lähtikin menemään, joku pikkusen tuulee. Katsotaan miten tää käyttäytyy. Sinnehän se meni. Osuuko se nyt sinne päinkään? Pikkusen meni ohi, mutta hyväksytään, pysyy sektorissa. Ja katsotaan sitä lopputulos nyt tässä on pitopuu on suht koht suora, aika paksu, mutta on tosiaan tuulinen ilma, otettiin varmuuden vähän paksu. Korkeus on aika lailla ok, kaikki sahaukset suoria, puu meni suurin piirtein sinne minne pitikin ja aluspuut tietenkin tossa, että ei tarvi kiviä saada. Pistetään jakeluun.